Sponsored by Nissan. Cross hiking Salomon. Matkoja maailmalle. Aurinkomatkat. That'll go! Ja nyt alkaa vuoronmeno! Tämä on ohjelma kaikille ulkoiluihmisille. Ja aktiiviliikkujille joka kesä lauantai. Tule mukaan! Driving down endless road, taking friends on moving the road. Hyvä kikka, rennosti vaan tolleen just. Okei, mutta nyt mennään ihan toisenlaisille pyörille. Mountain Bike Club of Finland on maastopyöräilyyn erikoistunut fillariseura. Ja tämän porukan mukana pääsee mahtaville retkille luontoon ja poluille. Hui! Taukopaikat on semmosia, mihin pääsee autolla, että siellä on huoltoauto paikalla ja jos tulee jotain haaveria. Viime vuonna sattui just pahasti, että kun ajetaan, niin me ajetaan aina ryhmässä. yhdellä kaverilla täällä just tämän ekataukopaikan ja toka-taukopaikan välillä. Niin Kukaan ei lähde poukkoilemaan tai kukaan ei pysty jäämään siitä peräpäästä pois, koska me pidetään se ryhmä kasassa. meni runko vääräksi tuolta takavaihtajan kohdalta ja sitten se joutui taluttaa sitä koko matkan. Me ajetaan ryhmänä ja me tullaan myös sit ryhmänä pois. Ja jos joltain hajoaa pyörä, niin okei, sitten kimpassa korjataan, kellä on työkaluja mukana. Mountain Bike Club Finland on itse asiassa Suomen ainoa pelkästään maastopyöräilyyn keskittynyt seura. Jäseniä seurassa on 500. Joukkoon mahtuu niin vanhempia kuin nuoriakin. Tänne on kiva tulla ja tämän kerhon kanssa on ainoa mahdollisuus oikeastaan sitten harrastaa ja pääsee niin kuin harrastamaan. Se on sellainen, pääsee lähtemään. Seuran toiminta sai alkunsa maastopyöräharrastuksen nousun myötä. 5 vuotta sitten maastopyöräilystä kiinnostuneet ihmiset rupes ajaa jengissä ja pistää sitten viikkoajoja pystyyn. Sitten joku 3 vuotta sitten se on perustettu tai muutettu ry:ksi. Ja nyt tämä on rekisteröity yhdistys ja Helsinki on kotipaikka. Evät on näiden reissujen Suomi. Mitä paremmat evät, niin sitä mukavampi matka. Meillä on jäsenistä 20% niin kuin pääkaupunkiseudun ulkopuolelta, mutta viikoittaiset toiminnot ja retkiajot niin keskittyy pääkaupunkiseudulle. Meillä on oikeastaan kahdenlaisia jäseniä, on kisaajia ja retkiajajia. Ja kisaajat on tällaista nuorempaa jengiä, jotka on niinku kovia menijöitä, ja sitten on retkiajajia, jotka ei ole koskaan välttämättä edes halunnut ajaa kisaa, tai sitten on jo kisamisensa kisannut ja sitten on siirtynyt tänne niin kutsuttuun retkiajakostiin. Mountain Bike Club Finland tarjoaa maastoajoja, pidempiä retkiajoja sekä kisakuskitreenausta. Talvisin nostetaan puntteja, jumpataan tai pelataan sählyä. Eli jos jollakin on simmarit, niin käykää uimassa. Parikymmentä asteista vettä. Klubi julkaisee jäsenlehteä, josta saa tietoja klubin toiminnasta. Täältä kaupungin hälinästä on joskus hyvä lähteä luontoon rauhoittumaan. Patikointi sopii kaikille ja vaellus esimerkiksi Lapin tuntureilla on ensikertalaisille mahtava elämys. Onhan kirves. Tai puukko. Joo, ei, mä vaan sitä, että ketään ei jätetä sitten kitumaan. Lapin hiihtokeskukset muuttavat kesäksi muotoaan, kun kalliokiippelijät ja erävaeltajat valtaavat laskettelijoiden käyttämät majoitustilat. Erävaellus Pyhätunturin maastoissa on jokamiehen harrastus.
Johdetut eräretket sopivat kaiken ikäisille ja kaiken kuntoisille, edellyttäen tietysti, että osallistujat saavat riittävän sanallisen evästyksen reissua varten. Au. Juoksuu